Moikka moi vaan kaikille. Ja tänään multa tulee video. Sori, jos mä en oo kuvannut nyt lähiaikoina, koska on ollut hieman kipeä ja vähän kaikkea tällaista muutakin. Sähläystä ja näin, mutta käytiin siis tänään kaupassa ja sain sieltä yhden tosi hauskan jutun. Se on yksi uusi juttu. Eli Eli LOL Supra konfettipop. Ja nyt me voitais avata se. Lähdetään avaamaan. Eli mä oon siis avannut ihan ton verran. Siinä on vielä tällainen kerros. Mutta ajattelin näyttää, kun siitä tuli tällainen LOL Surprise. Toi arvotusjuttu. Ja sitten jos ei tiedä mikä se on, niin tosta voi katsoa, että mikä se on. Koska on Rocket Skien se. Eli tällainen tuli sieltä. Jatketaanpa avaamista. Eli joo, tässä on nyt tämän verran roskaa. Sitten sieltä tuli 2 tällaista tarjoa, että se vaihtaa väriä, oksentaa, pissaa ja itkee ja sitten on vielä toi mysteeri. Hei, siihen tuli tällainen tarrahommeli. Sitten meidän pitäisi lähteä katsoa, että miten tää toimii. Saatiin 3 juttua irti. Talon näyttö täältä. Avataan tää. Sieltä tuli tämmönen muovijuttu, joka oli sitten puun päällä. Ja sitten tuli tää itse puku. Puku on kyllä hieno. Jatketaan. Taas tuli tällainen ja saatiin taas noita irti. Talon näyttää tuolta. Ja avataan tää. Sieltä tuli tämmönen ihana pikku punainen tukki. Jatketaan availua. Täällä on varmaan, oiskohan kengät tipulla. Mä oon varma. Tää on niin sulanen. Sieltä tuli joku tällainen maitotölkki. Ja siinä lukee, että kateissa. Oletko nähnyt? Oletko nähnyt? Miau. Tää on ihana. Oletko nähnyt? Miau. Jei. Tää on kohta vielä yksi sellainen pussukka. Otan sekin. Sieltä tuli tämmöset söpöt pikkukengät. Jotka siis oikeasti mahtuu tällekin. Niin tehdä pois! Niin lähti. Mulla ei oo mitään hajua, mikä tyyppi tää oikeesti. Toivottavasti, että ois sitten toi vetojuttu. Lähdetäänpä vaan monta. Vetästään tää sitten tästä näin ikkästi. Tyhmä pallero, pysy paikallaan. Tyhmä pallero. Mä sitten tän silleen, että mä pidän tätä nyt jotenkin näin. Pysyykö se? Joo, pysyy. Ei pysyy. Oh my goodness. Tää oli tällaisia kimalle palloja. Tällaisia söpöjä oikein. Tässä on taas ohjejutut. Täällä on sitten mikä nukke tulee. Mä vähän katon, että mikä nukke se voisi olla. Se on toi. Mä saan ihan varppina tuon. Can do, baby. Ainakin mä uskoisin nyt. Mutta avataan nyt tää nukke. Täälläkin on vielä. Joo. Se on se. Joo.
Kuulkaas. Se oli se. Se oli se. Mutta tän tukka ei näytä yhtään siltä. Onkohan tää feikki LOL Surprise Doll? Mä en siis niinku yhtään tiedä. Mä en siis niinku ole yhtään varma, että onko tää niinku feikki, kun ei nää hiukset näytä yhtään samalta. Onks kaikkien niinku ihan tämmönen kuminen? Niinku sellainen. Laittakaa kommenteissa, että onko se teidän mielestä feikki vai aito. En mä oon ihan varma. Nää mä nyt kyllä tiedän, että ne on sen sukat, mutta enpä nyt oo ihan varma tästä nukesta sit. No puetaan tää. Täältä se nukke nyt sit näyttää kokonaisuudessaan. Laittakaa oikeasti kommentteihin, onko teillä niinku heti niinku semmonen tommonen pää tai niinku tommoset silmät tai väärentääks niitten hiusten väri siinä vai kuitais me istumaan tälleen tai mitenkään, että onks tää feikki vai aito, kun mä en tiedä. Mut moikka!